Nyt meillä on vieras Ruotsista kertomassa Ruotsin tilanteesta, eli Ken Gammelgård. Hän on DHR-järjestöstä ja siellä förbundssekreterare, eli meistä järjestösihteeri, näin suomennettuna. Ja tervetuloa, Ken. Okei. Mun nimi on siis Ken Gammelgård ja mä toimin liittosihteerinä tuolla DHR:ssä. DHR on oikeastaan vastaavanlainen järjestö kuin Invalidiliitto Suomessa. Eli meillä on aika paljon yhteistä sekä Invalidiliitolla että DHR:llä. Mä itse olen Suomesta, mutta olen asunut Ruotsissa viimeiset 18 vuotta. Ja ennen sitä on ollut työskennellyt myöskin Invalidiliitossa Suomessa. Et jotkut teistä, jotka täällä on tänään, niin on tuttuja naamoja, mutta suurin osa ei. Ja pyydän jo näin etukäteen anteeksi, jos mun suomen kieli on vähän ruosteinen välillä. Mutta yritän parhaani. Mä tuun kertomaan vähän siitä, että minkälainen henkilökohtainen apujärjestelmä on Ruotsissa. Mulla on sitten kans iltapäivällä toinen sessio, mistä puhutaan enemmän palkanmaksusta ja vähän henkilökohtaisesta budjetoinnista Ruotsin malliin mukainen. Riippuu vähän, että miten pitkälle me ehdin tässä aamupäivässä, niin tässä esityksessä, niin jatketaan sitten siitä iltapäivällä. Okay. Eli henkilökohtainen apu Ruotsissa, niin se on osa Ruotsin vammaispalvelulakia, josta käytetään lyhennettä LSS. Lagen om stöd och service till vissa funktionshindrade. Tämä laki astui voimaan 1. tammikuuta 1994. Henkilökohtainen apu on subjektiivinen oikeus Ruotsissa. Ja se on yksi lain 10 tukitoimista. Eli siis tämä LSS-lain 10 tukitoimista. Mutta se on se tukitoimi, joka aiheuttaa ylivoimaisesti eniten keskustelua. Ja ehkä juuri päättäjien piirissä, koska se on samalla se tukitoimi, joka vie eniten resursseja. Siksi se aiheuttaa myöskin eniten keskustelua. Tämä LSS-laki siinä määritellään, mitkä henkilöt kuuluvat tämän lain piiriin. Eli on kolme oikeastaan ryhmää. Eli on kehitysvammaiset ja henkilöt, joilla on autismi tai autismia muistuttava tila. Sitten toinen ryhmä on aivovamman aikuisena saaneet henkilöt. Ja sitten on tämä kolmas ryhmä, eli muut, joilla on suuri ja pysyvä fyysinen tai psyykkinen toimintarajoite, joka ei aiheudu normaalista ikääntymisestä ja aiheuttaa merkittäviä vaikeuksia jokapäiväisessä elämässä. Eli niin kuin sanoin, niin LSS-piirissä on 10 tukitoimea. Eli on tämmöinen kuin neuvonta ja muu henkilökohtainen tuki. Ja se on se tukitoimi, jossa maakäräjät tai aluehallinto on vastuussa. Eli
Ruotsissa on tämmöinen järjestelmä kuin maakäräjät, ja joka hoitaa oikeastaan terveydenhuollon ja kulttuurin ja liikennejärjestelyt Ruotsissa. Sitten on henkilökohtainen apu. Ja siitä vastaa sekä kunnat että valtio. Siitä tuun puhumaan vähän enemmän myöhemmin. Ja sitten nämä muut 8 tukitoimia, niistä on kunnat vastuussa. Eli on saattajapalvelu, on yhteyshenkilön antama tuki, on lomittajapalvelu kodissa, lyhytaikaisoleskelu kodin ulkopuolella, lyhytaikainen huolenpito kodin ulkopuolella yli 12-vuotiaalle koululaisille koulupäivän yhteydessä ja lomilla. Asuminen perhekodissa tai asunnossa, jossa on erityispalvelu lapsille ja nuorille, joiden täytyy asua lapsuuden kotinsa ulkopuolella. Asunto, jossa on erityispalvelu aikuiselle tai muu erityisesti sopeutettu asunto aikuisille. Ja sitten viimeisenä päivittäinen toiminta työikäisillä henkilöllä, joka ei ole työelämässä eikä opiskele. LSS-lain tavoitteet on edistää lain piirin kuuluvien henkilöiden yhdenvertaisuutta elinolosuhteissa ja täysin osallistuminen yhteiskunnassa. Antaa yksilölle mahdollisuuden elää kuten muut ja taata yksilölle hyvät elinehdot. Jos mennään sitten tähän henkilökohtaiseen apuun, miten se on määritelty. Eli se on yksilöllistä tukea, jota rajoitettu määrä avustajia antaa henkilölle, joka suurien ja pysyvien toimintarajoitteiden vuoksi tarvitsee apua seuraavissa perustarpeissa. Ja mä oon pannut tämän perustarpeen lihavoituna, koska tästä tullaan puhumaan aika paljon mun esityksessä. Perustarpeet ovat henkilökohtaisen hygienian hoito, jos tarvitsee apua aterioiden yhteydessä, pukeutumisessa ja riisuutumisessa, kommunikoinnissa toisten kanssa tai muuta sellaista apua, joka edellyttää vammaisen henkilön syvällistä tuntemusta. Eli sitten on tietysti muut tarpeet, mutta henkilöllä, jolla on tarve henkilökohtaisesti apuun perustarpeisiin, on myös oikeus henkilökohtaisen apuun muihin henkilökohtaisiin tarpeisiin, jos tarpeet ei tule katetuksi muulla tavoin. Eli ensin katsotaan nämä perustarpeet ja sitten vasta ruvetaan katsoa muut tarpeet. Mutta sairaanhoidolliset tarpeet ei lasketa mukaan, puhutaan henkilökohtaisesta avusta. Ja tämä on muutos tältä vuodelta, 2017. Kun on kyse lapsen tarpeesta henkilökohtaisen apuun, niin tarpeisiin ei lasketa normaalia vanhempain vastuuseen kuuluvaa avunantoa. Ja sitten on myöskin tämmöinen mahdollisuus, että henkilöllä on tarve useampaan kuin yhteen henkilökohtaisen avustajan samanaikaisesti. Voi olla oikeus 2 tai jopa useampaan avustajaan. Mutta siinä on myöskin vähän tänä vuonna vähän niin kuin tarkennettu, että ensin on katsottava, että voiko asunnon muutostöillä korvata tämän useamman avustajan tarve tai eri apuvälineillä. Koska yleensä tarvitaan enemmän kuin yhtä avustajaa esimerkiksi siirtymisissä, nostamisessa sun muissa tämmöisissä asioissa. Ja siksi halutaan ensin katsoa, että miten
asunnon muutos teillä tai apuvälineenä voitaisiin hoitaa tämä asia? Henkilökohtaisessa avussa on myöskin tämmöinen 65-vuotisraja. Vuonna 2000 tähän tuli muutos. Eli ennen vuotta 2000 ihmiset, jotka olivat täyttäneet 65 vuotta, eivät saaneet henkilökohtaista apua. Mutta vuonna 2000 tuli muutos. Eli tämän jälkeen henkilökohtaisen avun voi saada myös henkilö, joka on täyttänyt 65 vuotta, jos tämä apu on myönnetty ennen kuin henkilö on täyttänyt 65 vuotta. Tai jos on hakemus jätetty ennen kuin hän on täyttänyt 65 vuotta ja se tulee myönnetyksi sen jälkeen. Mutta tämä avun määrä ei kuitenkin saa korottaa sen jälkeen, kun hän on täyttänyt 65 vuotta. Eli niin kuin vähän mä jo aikaisemmin sanoin, kuka voi saada henkilökohtaista apua? Eli ensiksi kaksi ehtoa. Pitää kuulua tähän LSS-lain piiriin ja olla alle 65-vuotias, jos nyt ei ole päätös ennestään. Ja tarvita apua niin kutsutuissa perustarpeissa, eli nämä viisi tarvetta. Eli sitten tämän jälkeen katsotaan, eli ensin tulee perustarpeet, sitten plussataan päälle muut henkilökohtaiset tarpeet, sitten plussataan päälle mahdollinen tarve useampaan avustajaan samanaikaisesti, ja tästä tulee sitten se myönnettävä tuntimäärä. Ja sitten ruvetaan halkoa hiuksia tässä näin, että tarpeet lasketaan minuuteissa ja FK nyt tuohon, se on Ruotsin Försäkringskassan, eli vastaava kuin Kela, tekee arvioinnin tästä, että paljonko näitä minuutteja tarvitaan. Ja siihen tietysti tarvitaan myöskin lääkärin lausunto. Tässä järjestelmässä, henkilökohtaisen avun järjestelmässä on kaksi maksajaa. Elikkä tämä on kunta, joka maksaa, jos yksilön perustarpeet ovat enintään 20 tuntia per viikko. Eli nyt puhutaan ainoastaan perustarpeista. Mutta jos perustarpeet ylittävät 20 tuntia per viikko, niin sitten on valtion maksaja. Mutta vaikka valtio on maksaja, niin kunta maksaa joka tapauksessa aina myönnetystä kokonaistuntimäärästä, eli siis kokonaistuntimäärästä, ei vaan perustarpeet, kokonaistuntimäärästä, kustannukset ensimmäisistä 20 tunnista viikossa sekä myöskin avustajien sairastuessa korvauksen sijaistunneista. Ja se on Försäkringskassan, eli Ruotsin Kela, joka hallinnoi valtion osuutta tässä järjestelmässä. Kaksi maksajaa, kaksi päätöksentekijää. Eli sama jako kuin maksun yhteydessä. Eli kunta, jos yksilön perustarpeet ovat enintään 20 tuntia per viikko, Försäkringskassan, jos yksilön perustarpeet ylittävät 20 tuntia per viikko. Ja tämä se vasta aiheuttaa ongelmatilanteita. Halutaan siirtää maksuvastuutta toiselle osapuolelle. Eli leikitään näillä minuuteilla ja tunneilla, että päästäänkö me nyt sen 20 tunnin yli tai alle. Jos kunta tekee päätöksen tai kunta tekee ehdotuksen, niin nehän haluaa hyvin yleisesti saada nämä perustarpeet yli 20 tuntia viikossa, jotta valtio tulisi peliin mukaan.
kun Försäkringskassan tekee tämän kartoituksen, niin ne haluaa vetää sen alle 20 tuntia. Eli tämä on vähän tämmöinen soppa tässä näin, kun on kaksi maksajaa ja kaksi päätöksentekijää. Tähän järjestelmään kuuluu myös, että Försäkringskassan tulee arvioida uudelleen oikeuden henkilökohtaisen apuun 2 vuoden päästä edellisestä päätöksestä sekä olosuhteiden muututtua olennaisesti. Eli joka toinen vuosi tehdään uusi päätös. Ja tämän voi niin kuin sanoa, että näin laissa sanotaan ja näin pitäisi olla, mutta käytännössä näin ei tapahdu. Yleisesti niin puhutaan ehkä joka 6., joka 7. vuosta jotain sellaista, koska Försäkringskassanelle ei riitä resursseja tehdä näitä joka toinen vuosi millään. Mutta jos henkilö on yli 65 vuotta, niin ei tehdä tämmöistä uutta arviointia joka toinen vuosi, vaan ainoastaan jos olosuhteet muuttuu olennaisesti. Saat sitten puheenjohtaja sanoa, kun aika rupeaa loppumaan. Eli sitten... Ketkä tuottaa henkilökohtaista apua sitten? Eli ensinnäkin niin henkilökohtaisen avun saajalla on oikeus itse valita, kuka hänelle avun tuottaa. Se voi olla kunta. Vaikka päätös tulisi esimerkiksi Försäkringskassanilta, niin tämän avun saaja voi kuitenkin valita kuntapalvelun tuottajana. Se voi olla käyttäjäosuuskunta. Se voi olla joku yritys. Tai henkilö voi itse toimia työnantajana. Nämä kaikki mahdollisuudet on olemassa. Ja vaikka esimerkiksi hän valitsisi kunnan tai yrityksen tai silleen, niin hänellä on silti siinäkin järjestelmässä oikeus valita, kuka tämä henkilö on, joka tämän avun antaa. Jotta voisi tuottaa henkilökohtaista apua, niin tarvitsee nykyään myöskin saada luvan valtiolta olla tämmöinen tuottaja. Tällä hetkellä niin Ruotsissa on 1139 luvan saanutta tuottajaa. Ja se on semmoinen viranomainen kuin hoidon ja hoivan tarkastuslaitos, joka antaa näitä lupia. Tässä on vähän tämmöinen kuva vuodesta 2002 vuoteen, ei tähän asti, vuoteen 2017, joo. Mistä näkee prosenteissa, miten nämä tuottajat, kuinka suuria osuuksia niillä on. Eli tämä vihreä on kunnat. Niin kuin näkyy, niin vuonna 2002 niin se oli yli 60%. Nyt tänä päivänä se on alle 30%. Kun taas yritykset oli alle 20% ja tänä päivänä on yli 60%. Joo. Ja toi että on itse työnantajana, niin se on ollut aika alhainen koko tämän ajan jakso. Se on siis ollut alle 10%, noin 5% luokkaa. Mitä on sitten tapahtunut viime vuosien aikana tässä henkilökohtaisessa apussa? On ollut puhetta petoksista ja järjestelmän hyväksikäytöstä ja niin poispäin. Ehkä tännekin on tullut tätä
tietoa, mutta hyvin paljon semmoista puhetta on ollut hallituksen ja Försäkringskassanin puolelta. Ja hallitus on myöskin antanut Försäkringskassanille toimeksiannon myötä vaikuttaa henkilökohtaisen avun tuntimäärän kasvukehityksen katkaisuun. Mä tuun kohta näyttää, miten tämä tuntimäärä on lisääntynyt vuosien varrella, tämmöisen kuvan. Ja kaikki tämä, mitä viime vuosina tapahtuu Ruotsissa ja niin poispäin, niin ne on tehnyt tämmöinen aika selkeä suuntaus. Eli tänä päivänä esimerkiksi niin 9 hakijaa 10 ei saa tänä päivänä myönteistä päätöstä henkilökohtaisesta avusta. Nämä luvut on tammikuulta tänä vuonna. On ollut muutama hyvin puhuttu tuomio korkeammalta hallinto-oikeudelta. Vuonna 2015 tuli tämmöinen, että viides perustarve, joka on muu apu, joka edellyttää vammaisen henkilön syvällistä tuntemusta, tulee koskea ainoastaan henkilöitä, joilla on psyykkinen toimintarajoite. Näin sanoi Korttu. No nyt se yksi aivan pieni kysymys, mutta vielä tosiaan niin otetaan sitten vaikka ihan loppupuolella. Otetaan se lopuksi. Joo. Otetaan se esityksen lopuksi se kysymys. Joo. Kiitos. 2012 tuli tämmöinen tuomio, että oma hoito ei enää lasketa perustarpeeksi. Eli esimerkiksi jos tarvitset apua jonkun mitä mä nyt sanoisin, esimerkiksi jonkun haavan hoitamisessa kotona, niin sitä ei lasketa enää perustarpeeksi. Koska se on kuulemma niin kuin oma sairaanhoitoa, vaikka se on omassa kodissa. 2009 tuli tämmöinen tuomio, että ainoastaan ne osiot aterioiden yhteydessä, pukeutumisessa ja riisuutumisessa ja henkilökohtaisen hygienian hoidossa, jotka vaativat fyysisen lähikosketuksen, on tulkittava perustarpeeksi. Ja Försäkringskassa on sitten tehnyt omia tulkintoja näistä tuomioista, jotka muun muassa ovat näin, että ainoastaan syöttäminen on perustarve, ei ruoan laittaminen ja asettaminen lautaselle. Ainoastaan ihonvastaisten vaatteiden pukeminen ja riisuminen on perustarve, ei päällysvaatteiden. Meikkaaminen ja suihkussa käyminen useamman kerran päivässä ei ole perustarve. Te huomaatte, että tämä menee tosi niin kuin tässä hiusten halkomiseksi. Ja sitten, letkuruokinta tai hengityslaitteen käyttö ei ole perustarve. Se määritellään oma hoidoksi. Minuuttia aikaa. Mä vaan tämän tilastotiedon, mikä tässä on kuvassa, niin voin sanoa. Eli heinäkuussa 2017 15 237 henkilöllä oli henkilökohtainen apu Försäkringskassanin päätöksellä. Tämä on 6% vähennys lokakuusta 2015, jolloin henkilömäärä oli tämän asti sitten korkein, eli vähän päälle 16 000. Ja heillä oli keskimäärin 120
8,1 tuntia apua viikossa. Heistä 46% naisia ja 54 miehiä. Ja lokakuussa 2016 4575 henkilöllä oli henkilökohtainen apu kunnan päätöksellä. Ja heillä taas oli keskimäärin 49,2 tuntia apua viikossa. Jakauma naisten ja miesten välillä on melkein sama. Ja Ruotsissa noin 89 400 henkilöä työskentelee henkilökohtaisina avustajina koko tai osapäiväisinä. Ja heistä 63 300 naisia ja 20 000 miehiä. Ja tästä tämmöinen kuva, miten näette, että miten tämä määrä on lisääntynyt nyt, kun puhutaan henkilöiden lukumäärässä, joka saa henkilökohtaista apua. Nyt mä stoppaan tähän, mä jatkan iltapäivällä. Kiitoksia. Kiitos Ken, mutta otetaan nyt se, kun luvattiin kerran, niin se yksi kysymys sieltä. Eli kuuluuko nytte? Joo. Hyvä. Mun piti kysyä, että miten tämä voi olla subjektiivinen oikeus, kun tämä ei niin kuin hirveästi sääntöjä sekunti sinne ja toinen tänne. Et miten Ruotsi on päästänyt sen tämmöiseksi? Se on aika sosiaalinen valtio kumminkin. Hyvä kysymys. En osaa vastata, miten Ruotsi on päästänyt sen tällaiseksi. Siihen mä en osaa vastata, mutta siihen mä osaan vastata, vaikka se on subjektiivinen oikeus, mutta vaikka se on subjektiivinen oikeus, niin siinä on niin kuin tiettyjä sääntöjä, mitä pitää niin kuin noudattaa ja edellyttää, että kuuluu piiriin ja niin poispäin, että saisi tämän oikeuden. Ne on kiristänyt näitä koko ajan. No niin, kiitoksia kysymyksestä ja kiitos Ken tässä vaiheessa.